Mennään käyttää. Vai käytäänkö? Niin, meidän tavoite on, että ne joutuu poppaa ensin. No. Nice. Missä oot? Siinä. Okay, we going in. Oh no, straight, mitä vittu? Nice straight. Whoa, what the fuck? Okei, otti 50. Ai. Paskaa. Solttu 100. Demo otti Oikein. 80. Soltto Haikatsukai. Kuoli. Hyvä straight. Ai, Mä kuolin. Pois. Oho, straight. What the Vittu! Joo. Hyvä takku unoilta. Joo. Meillä ei puskenut kukaan vissiin isoa. Mitä? Meillä ei puskenut kukaan vissiin isoilta. Ei. Vittu. Joo, ei Mä tota. kuolin. Joo, mä... Miten solttu? Vittu mä oon tällä. Tullaan. Pakitaan. No niin. Otti mun päällä. Pitäis vähän niinku aloittaa, et ehditään sen seuraavaan. Niinku luvattu. No, me voidaan 5-0. Snipu vasen lähellä. Oh, mennään tästä läpi. Reset. Vai okei. Reset. Mä menin. Jep, Reset. jep. Ah. Snipu kattoo. Mä kuolen. Ai joo. Jengi sisällä. Niitä meidät. Vittu tosta vitun paskasta täältä vasemmat setasta. Oikealle solttu seitit otti. Hyvää trade. Tulee Demoita. Oi ei. Matsa. Meillä on 93. 2 vastaan 3. Teillä on 3. Meillä on... Vittu. Se on 28. Se on 28. Meillä on Ubri. Nice, hyvä. Vippe. Ja mä tuolla. Vittu kun oikealla lähellä mä oon lovi. 2 elossa. 1 on spawn. Moi! On takaa toinen niitten puolella. Aika mä arvi. Mä oon niin lovi, että mä voin päästä. Niin. En nähnyt media missään. Nice. Sekin vielä. Ne on tossa Hyvä pikki. ylä IT. Oliks siellä? Ylä Painostaa hiilä. niitä sitä väärästä. 3 niille. Meni vaan. Olen trappi. No midis. Demo, Se väärin demo. Solttu demo siellä. Tuu. Hyvä. Uhuhuhu. Se oli kyllä. Nice. Hyviä osumia. Meru 50. Nuolen tähän. Oikealle katolle. Otti 40 lisää. Mä kuolin. Scopein 70. Oltu oikealla. Koppiin pinä. Soltatte vitusta oikealle. 40 HP. Varakat. Me ollaan yksi alahaikana. Niin. Aletaan sitten. Saanko mä scouttaa tuon käpin päälle? Käppi. Hyvä. Mä kuolin. Ois on HP. Spotti maini, otti 100. Jäi. Kuoli. Demo lovi. Demo lovi. Demo 20 HP. Nyt on 2 enää. Nyt on 2 saatme. Käy. Käytti. Demo pois. Hakee mua maini, scope otti pinä. Voi hakee nimmua. Apua. Straight auto. Auto. Tää ylällä joku. Demo oli työntämässä. Mä hyppään suoraan niitten päälle niitten scoutittomussa, jos mä hyppään niinku strafaille ilman. Meidän on tässä. No Käytti, niillä on vitusti parempi. Joo. Pois. Missä on scout? Tulkaa kirjastolle päin. Eli sinne Joo, niinku tulkaa vastasellalle. takaisin. Tulkaa takaisin. Joo, nyt täytyy. Mä oon kirjoittanut. Mitä vittu? Good. What do you want me to do about? Oh, Apen. This counts on me. Paivo.
5 on 4. He's coming. He's coming. Yeah, let's go. Keep going. No siis tarkoitus olisi. I just wanted to. Oh, it's Defi. Defi. Yeah, it's some fucking nigga. Defi, I'm gonna. I saw your flag 2 years ago, bro. It was so sick. No, he fucking no-scoped me. Oh. This is the only way I can talk. Fucking modulator. Yo, what's up, guys? I'm back. Wait, why did you guys kill me last time? What did you guys kill me last time? What did I do? Yo, bro, chill. I ain't do nothing. Tai on nukuttaa, mutta siis Flow sanoi, Ei. sillä on heemaa sitä aina kiusautta. Mikä? Niin, Flow on vähän tommonen. Ai vittu. Nice.